Virtturan rötväjä on kotiutunut Suomeen jo jokin aikaa sitten. Rusketus on lähtenyt ja on vain muistossa enää se aurinkoinen keli ja hyvä auringonpaiste ja näin poispäin. Tässä ajattelin taas pitkästä aikaa tämmöisen studiolätinän tehdä. Tuli mieleen SM-hallit. Niistä en ole ehkä tämmöistä lätinää tai kertaista tehnyt. Jonkun videon on semmoisen koosteen, mitä mulla on niinku digikameralla kuvattu. Ja hallikisoja, niin niistä ehkä tuohon linkin laitan, mutta niistä on semmoinen joku video YouTubessa, mutta tässä on sitten käyty ne läpi ne kisat, mitä olen käynyt. Tilastopäästä löysin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 vuonna. Minä ajattelin tässä kohtuu nopeasti käydä. Ensimmäinen oli vuonna 2000, en muistanutkaan. Siinä oli Jyväskylässä Hipposhallilla nämä 22 SM-hallit ollut. Ja silloin tosiaan oli ensimmäistä kertaa mukana. Vähän kun mietin, niin jotakin muistikuvia on. Ei niinkään se, että Utriaisen Jussi voitti 8.20 ajalla yli 10 sekunnilla seuraava Mikael Peridaali, joka veti 8.31 ja näin. Mutta sitten toi Keski-Suomen Janne Hiukka jäi silloin mieleen. Taisi kirja tonnivitosella mitaleille ja sitten vielä tällä kolmosella oli pronssilla 8.36 ajalla. Sen muistan. Mutta tosiaan en tätä Utriaisen voittoa. Talasjoki oli sitten 842, Tommi Penttilä, Jussi Viljanen, Tuomas Inkiläinen, Mika Oksanen, Mikko Tolonen, Karlo Husso, Joonas Hohkuri, Samuli Stenbäck, Miika Takala siellä 13 ajalla 9.34. Ja kaveri Risto Salmus, Parkan urheilijoista myös, niin oli sitten seuraava 8.34. 40 jäi vaan mulle. En muista, olinko veljellä yötä täällä Jyväskylässä ehkä. Veli Joel opiskeli täällä. Olisinko sitten Riston kanssa tullut yhtä aikaa Parkanosta. 2000 en ollut enää lukiossa, kun 98 kirjoitin. Niin jotenkin tämä reissu ei ole sen verran vanhoja juttuja, 24 vuotta vanhoja kohta. Että ei ole kyllä selkeää muistikuvaa, mutta tämmöinen tulos löytyi tuolta Tilastopajasta. Sitten seuraava, eikä ole myöskään valokuvia tästä juoksusta. Digipokkarin taisin ostaa 2003, että siitä eteenpäin on niin kuin digikuvia. Eikä tavallisia niin pokkarikuvia hirveästi tullut sitä ennen, muistaakseni alkaen kisoista otettua, vaikka valokuvausta kyllä Afrikassa harrastettiin ja näin poispäin. Mutta sitten seuraava ihan selkeä muistikuva tästä 2005 Turun Kupittaalla juostusta kisasta. Siinä kävi silleen, että mä olin 3 tunnille ilmoittautunut, mutta sitten tonne vitonen näytettiin telkkarissa ja kaikki ketkä halusivat, niin pääsin myös tonne vitoselle. No, minä menin tonne vitoselle ja juoksin 4.03.56. Olin viimeinen, eli 9. Edellä Petteri Kuorikoski, samalla ajalla sekunnilla sitten Turo Inkiläinen 4.03 myös. Sitten oli Teppo Syrjä 4.01, Kim Pärilä 4.01. Aki numero 400, mitaleilla sitten Simo Vannas 3, 359, Riku Marttinen 359, Juha Kukkoma 358. Aika taktinen kisa on ollut. Tuossa on ihan lyhyt videon pätkä, jos mä saan sen tuohon tulemaan. Näkyy 3 sekuntia. Kuvaa siinä lähdössä. Turussa on melkoinen ränni, onko 170 metriä. Se kierroksen pituus ja näin poispäin. Mutta ihan hyvä vissi siellä treenata kiinteät kaarteet, ne ei niinku nouse ja laske. Mutta tämmönen muistikuva. Tosiaan sitten seuraavana päivänä oli se 3 tonnia, se varsinainen päämatka. Olisikohan tässä ollut sille, että Kiro Jukka ei saanut sitä varmistusta ajoissa, niin sitten se ei päässyt starttaamaan tonne vitoselle. Koivunlaiselle pääsi ja sisuntuina otti sitten pronssia 8.25 ajalla. Tämmöinen muistikuva. Helsten oli 2. 8.24 ja Tuomo Lehtinen ylivoimainen 8.09 ajalla. 4. oli Kim Pärilä, 5. Turo Inkiläinen, sitten Konstantin Kutilainen, Tuomas Jokinen, Teppo Syrjälä, Jaakko Rinne, Petteri Kuurikoski,
Aki Mustonen, Aki Uutila ja Miika 13, 844. Ihan ok, mutta kyllä mä sitten jäin reilusti. Mun edellä tää tosiaan toi Aki Uutila 839 ajalle. Joo, muistan, että Konstantin Kutilaisen kanssa sitten loppuverryttelyä tehtiin ja Kuti oli sitä mieltä, että kyllä hän olisi mitalinkin voinut ottaa. Hän veti 8.28 aika lähellä. 25 oli Kerojukan aika, 3 sekuntia. Sitten seuraavaa uutta tuuttia. Rovaniemelle mennään 2007. 2006 jäi, kun oli se akillesjännen leikkaus ja näin poispäin. Rovaniemellä Päridalin Mikaeli voitti 8.18 ajalla. Sitten oli Ukonmaho 8.19. Konstantin Kutilan, niin sitten sai sen mitalin. En tiedä mikä oli 2006 vuoden tilanne, mutta silloin ainakin sai mitalin 8.21 ajalla. Helsten 8.26, Puttonen 8.28, J.K. Mies, Harjamäki 8.31, Aki Mustonen 8.35, Jarkko Hamberg 8.37, Liike Takala 8.37, samalla sekuntiluvulla. Jäin kaveri Hamberille, mutta voitin tuon Tommi Karran. Teivosta Iirstä, se jäi mieleen, että sain pidettyä sen selän takana 831 veti Karra ja Jukka Kero 844 sinä vuonna. Ja Kalle Ruohola tuli yhtä matkaa, Virtaan urheilija silloin, myöhemmin JK-mies, niin 902 ei tämän ole ihan parasta Kallea siinä juoksussa. Kuvia ei taida olla Rovaniemeltä. Sitten Joensuu 2008 seuraavana vuonna. Tuossa Keskisalon Jukka voitti 8.14, sitten Päridaali 8.19, Räsänen 8.21, sitten Hamberg, Pirkola, Takala, Tyni, Ruohola ja Syrjälä. Oma aika 8.38. Katsoin tuota blogitekstiä, niin siinä oli, että ihan ok, mutta se viimeinen kilsi rupesi vähän painamaan. Jäi sitten Tynillekin sen, Tyni jäi mulle, mutta edellä menivälle Pirkolalle jäi sen 7 sekuntia. Suunnilleen samantasoisia kavereita oltiin. Yllättävää on tämä Juha Puttusen diskaus. Olisiko radari viivan päälle vähän siinä astunut tai jotakin? Muistaakseni saattoi 4. olla. Siinä oli se ravimalmentaja oli selostamassa sitä juoksua. YouTubesta löytyy video, löydän niin laitan linkin. Tämä ravimies nykyään selostaa näissä raveissa tosi paljon, oli hallikisoja selostamassa. Katsotaan, tuleeko mieleen jossain vaiheessa nimikin vielä. Ei ole kuvia siitä. Sitten mennään Turkuun uudestaan 2010. 2009 jäi välistä, siinä oli joku vaiva taas. Oliko akkilessa? No en tiedä. Kuitenkin. Päridalin Mikaeli voitti 8.15, Tuomas Jokinen 8.20. Henri Manninen, J.K. 8.27, Kero Jukka 4.832, Teppo Syrjilä 8.33, Miika Takala 8.34, Joni Hulko 8.34, sitten Oskari Pennanen 8.41, Ruolon Kalle ei tullut maali eikä Rami Tuokko. Tämä on ihan ok juoksu varmaan tämä 8.34. Jotenkin muistikuvia, että olisi ollut selkää vähän jumissa. Kahdella olisi vähän selkää käsitellyt ja sitten kulki paremmin. Kyllä tuossa rännissä juoksuksi ihan ok. Ok juoksu 2010. 170 metriä ilmeisesti se radan pituus tosiaan. Siitäkään ei tarvitse kuvia olla. Sitten Helsinkiin mennään 2011. Miro Laurilahan silloin esiintyi hyvin. Voitti 3 tonnia. Puskista tuli voitto 8.14. Uttirainenkin jäi 9 sekuntia, 8.23. Rami Tuokko bronssilla, 8.26. Varmaan parhaita juoksuja, kun edellisvuonna oli tosiaan keskeyttänyt, niin sitten Helsingissä bronssi. Joonas Harjamäki, 8.31. Syrjillä, 3.7. Teppo Räsänen, Pennanen, Kero, Ruohola, Lehtinen, Kärjä, Takala, 12, 8.47. Arttu Vattunen, 8.50. Haatanen Matti 8.50, Johannes Brunilla 9.00. Muistan, että en ollut tyytyväinen, kun oli vähän parempiakin juoksuja ollut aikaisemmin, niin 8.47 oli semmoinen vähän hyytyvä. Ja Kero Jaakokin, Suomen kovin peesailija, meni ohi viimeisellä kierroksilla. 2012, ei vielä viimeinen juoksu, mutta toiseksi viimeinen, Amperi voitti Tampereella. Jarno Maivonen on ollut siellä valokuvaamassa
löytyy ihan kuvia useampia, laitan niitä tähän. Mogulit-blogista kävin niitä äsken vielä katsomassa, niin löytyy kuvia. Siinä tämä Hamperi tosiaan voitti 8.17 ajalla tuon Akinummelan sekunnilla ja Harjamäki sitten kolmas sekunti seuraavaan. Siitäkin löytyy video. Nyt laitan linkki, jos saa laittaa. Sitten on Tuokko ihan hyvin 2021. Tuokon parhaita vuosia varmaan oli nämä. Joonas Lehtinen 26, Piipponen Takala 8.32. Taisi olla muuten halliennätys, mutta se on vähän ylipitkä rata toi Tampereen. Onko se 300 tai jotakin, että ei ole se virallinen. Mutta 8.30, mikä se olikaan, 3.2. Sitten oli Pennanen 3.8. Sen muistan, Oskari Pennasen halusin pitää aina selän takana. Siinä juoksussa onnistui tämmöinen kuva itselle teetettänyt. Tätä paperisellakin se löytyy kyllä. Jarno on se ottama kuva. Ja IKU-paita päällä siinä viiritetään menemään. Sitten oli Matti Taini mun jälkeen, Jarkko Järvenpää 39 Siikaluoma, Kero, Kärjä, Pulkkanen, Pirkola, AP Niinistö siinä järjestössä. Laitan ne tulokset vielä tuohon listalle sitten tuonne YouTubeen, tuonne tekstiosuuteen. Sitten parin vuoden, itse useammankin vuoden 2012 oli Tampereen seuraava, tai viimeisen kerran oli sitten, tai olin, joo olin, voin sanoakin näin, Tampereen SM-halleissa Ossi Kekki voitti 8.20, Marttinen Riku 8.21, Aki Nummela 8.21, Jimmy Finholm 2.2, Siikaluoma 2.4, Granberg 2.7, Vattulainen 2.8, Järvenpää 2.9, Panu Jantunen 31, Mikko Patana 33, Lehtinen 35, Tomi Lehto 37, 38, Samu Mikkosella, Kennedy Charitsa 40, Joonas Harjamäki 42, Miika Takala 845. Se oli ihan hyvä juoksu kyllä. Ikää rupesi olemaan, nyt äkki taas osaa laskeskella, mutta vähän vajaa 40, joo, 16. Antti Ihämäki 851. Väinö Klemola 857. Tästä juoksusta otin Ylen siitä lähetyksestä kuvia, räppään ne tähän loppuun vielä. Mutta tuo 845 oli ihan todella hyvä. Vähän rupesi tosiaan ikä ole siinä vaiheessa. Muistan, että valmistauduin silleen Jyväskylässä juoksemalla tuon halli kolmosen, sen A-luokan. Mitenköhän se mahtoi olla 850, niin muistaakseni 844. Eli 845 oli, meni justiinsa alle. Sitten mä juoksin 2 tonnia. Miten se oli 2.50 vauhtia, eli 4.40. Vähän päälle 4.2, mutta kuitenkin tämmöisen ihan hyvän 2 tonnin tuloksenkin sain silloin vielä 2016 juostua. Siinä aika lailla Miikan SM-hallit. Onko ne nyt sitten Tampereella tulevana viikonloppuna, niin sitten sen inspiroimana innostuin tekemään tämmöisen muistelun näistä omista SM-halleista. Katsotaan, tuleeko vielä tämän tyyppisiä keskusteluaiheita tai videoita tänne YouTube-kanavalle, mutta jos tykkäsit, niin laita peukkua ja jos on kommentoitavaa, niin voi sinne kirjoitellakin, niin mä vastailen jotakin. Tämmöistä arkista keskiviikko. Pidän tänään lepopäivän, niin sitten sen vuoksi tämän videon jaksan tehdä, ja tai siis innostuin inspiroidun tekemään tämän, niin muuten kuin morjesta vaan.